Se on järkyttävän iso morjestus, rakkaat katsojat. Olemme jälleen kerran täällä erämaa-olosuhteessa armottoman luonnon keskellä. Järkyttävän liukasta. Koko piha on aivan tommonen. On siinä hiekkaakin, mutta se on aivan lillerilalle. Meillä täällä rakas saappi. Huomaatteko kuinka puhtaana minä olen häntä pitänyt? Ei ole mitään sormenjälkiä tai sellaista. Täällä on nyt semmonen pikku homma, että kun tällä saapilla ajaa ja lähestyy valoristeystä, rupeaa painamaan jarrua, niin alkaa kuulumaan tästä pyörästä erittäin kova kohina. Eli seuraavaksi mä otan pyörän pultit löysälle. Sitten auto tunkalla ylös. No niin. Havaitsemme ainakin sen, että jarrupalassa on jarrukengäs. Ei tämä ole jarrukengä, eikä tämä ole jarrupala. Mikä tämä on? Viikon arvoitus. Ehkä se on jarrulevy. Se on erittäin urille kulunut. Tämä jarrulevy vaatisi ehdottomasti vaihtoa, mutta mulla ei ole kyllä uutta jarrulevyä tuohon. Mutta semmonen homma mulla on. Semmonen homma mulla on, että uudet jarrupalat mulla löytyy. Eli seuraavaksi se tarkoittaa sitä, että mun pitäisi koittaa yrittää saada tästä jarrupala pois. Ja se käytännössä tarkoittaa sitä, että täytyy saada täältä nämä tapit pois ja sitten tämä klipsu tästä välistä. Ja se lähtee sillä lailla, että tätä koputellaan tätä tappia. Ja sitten lähtee tämä klipsu ja sen jälkeen, jos kaikki on ok, niin pitäisi kaiken järjen mukaan lähteä tuolta jarrupala pois. Ne on aika pienet tässä takana. Joo, eli tää nyt lähtee tämmöisellä naulalla ihan koputtelemalla tuosta läpitte. Tuo toinen tuosta jo lähti, mutta kokeillaan kuinka hyvin tämä lähtee. Sieltähän se lähti. Ei mitään ongelmia. Ja näitä ei ollut tosiaan etukäteen millään lailla irrooteltu. Ja nyt sitten pikkuisen matkaa eteenpäin, jos saa, niin mulla on täällä tämmönen ruuvi, niin se lähtee huomattavasti paremmin tällä. Olisin tietysti voinut käyttää hetikin tuota ruuvia täällä. Näin. Sieltä lähtee tappi tuosta. Tämä kannattaa sitten katsoa kumman päin nämä on, koska tässä toisessa päässä on tommonen klunssi, niin se lukittee sen tuonne. Ja nyt täältä lähtee tämä välistä. Näin. Tämä on siis näin päin tuolla. Näin. Ja nyt pitäisi saada sitten jarrupalat täältä pois. Ja sitten mielellään vielä sylintereitä painettua sisään. No niin. Seuraava operaatio vaatii varovaisuutta. Nyt mulla on tapana tehdä niin, että kun mulla on nämä vanhat palat täällä, niin mä pyrin painamaan niillä tämän jarrupalan, siis tuon jarrusylinterin sisään. Niihin on erilaisia työkaluja, muun muassa noihin, millä saa jarruja
jarrumäntiä paineltua. Mutta jos tämä menee kevyesti, kas näin. Tää ainakin tuntuu menevän tosi kevyesti, niin silloin ei ole mitään hätää. Ja tarkoittaa, mä näytän nyt tätä. Pikkusen on kyllä levottoman huonot valaistukset, mutta periaatteessa se, että tänne tulee riittävästi tilaa, mäntä on tuolla sisällä, niin sen jälkeen ottaa tämä levy pois. Ja älä paina suoraan sitä mäntää, koska jos sä painat suoraan sitä mäntää, niin se voi vahingoittaa sitä. Ja sitten samaten tuo toinen puoli. Kohinan syy löytyi. Tästä kun katsotaan, niin tämmöiset jarrupalat on erittäin hengenvaarallisia. Jos tommonen kohina alkaa kuulumahan, niin vaihtakaa ihmeessä heti jarrupalat. Tää on kerjennyt jo hilippaasemaan aika kovasti ennen kuin mä oon tähän meteliin reagoinut. Mutta nyt se tulee kuulumaan. Ja hei, toivottavasti tästä on jollekin hyötyä, vaikka tää on yksinkertainen asia monen ihmisen mielestä, mutta mä luulen, että tästä on jollekin hyötyä. Elikkä nyt sitten tarkistus, ennen kuin laitetaan uusia jarrupaloja, niin nyt katsoa tänne. Elikkä kumitiivisteet on tuolla ja ne eivät vuoda, mutta ne ei ole aivan kaikista huipuimmassa kunnossa. Elikkä tää tarkoittaa sitä, että saapille on vielä jarruremppaa edessä. Kannattaisi nuo kumitiivistet kannattaisi kyllä ehdottomasti laittaa parempaan kondikseen, mutta joka tapauksessa ne nyt siellä on. Ja nuo männät liikkui niin kevyesti, että mä uskon, että jarru toimii oikein hienosti ja auto on turvallinen tämän jälkeen. Mutta tämä jarrulevy on sen kuntoinen, kun tässä on tällaista uraa. Tämä on paksuus kyllä riittävä, että se niin kuin tämmöinen kelepaa kyllä katsastukseen. Mutta se, että tässä on sen verran uraa, että tämä ei ole enää kaikista parhaimmassa kuosissa. Niin tämä jarrulevy olisi ehdottomasti kyllä hyvä vaihtaa, koska nyt siinä käy niin, että kun mä laitan tuonne uudet jarrupalat, mä laitan tänne uudet jarrupalat, näin, niin tässä käy nyt niin, että nuo kuluu urille nämä uudet jarrupalat ja ne kuluu huomattavasti nopeammin. Nyt kun laitetaan näitä jarrupaloja paikalle, niin kannattaa kokeilla, että ne varmasti jää sitten ehdottomasti riittävän väljästi tänne, että ne eivät laahaa täällä. Ihan pikkusen ne saattaa laahata uudenkarheet jarrupalat, mutta mä luulen, että me pärjätään näiden kanssa oikein hienosti ja nyt ei kuulu enää metallista kirskuntaa ja nämä jarrut eivät varmasti ole enää vaaralliset. Silloin, jos tämä jarrulevy olisi kulunut oikein tosi ohkaiseksi, niin se olisi ehdottomasti olisi hengenvaarallinen tämä jarru, koska se jarrulevy voi irrota tuosta. Näin. Nyt ei mitään muuta kuin samassa järjestyksessä kaikki vaan takaisin nämä hilippeet tuonne. No niin, nyt siellä on uudet jarrupalat paikallansa. Ja tämän klipareen tarkoitus on semmonen. Tästä näkee, että se on taivutettu sen muotoinen, että sen tarkoitus on työntää näitä jarrupaloja erilleen sen jälkeen, kun tuo jarrupoliin on vapautettu. Elikkä se on hyvin tärkeä kumminkin, että tää on eheä. Älkää hävittäkö tätä pois täältä, niin se kestää paljon kauemman aikaa nämä jarrukengät. Jos tätä ei oo, niin kyllä se niin kun, kyllä nämä jarrut toimii ja kyllä se palautuukin, mutta se ei palaudu niin hyvin ja nämä jarrupalat makaa tätä jarrulevyä vasten. Eli ei kannata poistaa sitä. Ja nämä tapit kannattaa ehdottomasti taputella pohjaan asti ja koittaa sitten, että ne on ihan pohjassa nuo. Näin, nyt ne on siellä, se on justiin nyt niin kuin pitääkin.